Ei, oi, nice. Ekalla meni. Mennyt ohi. Ui. Mä en edes tiedä mikä on niinku... Au. Sori. Mä en edes Niin. tiedä mikä on niinku normaali tapa... Mene vaan sit portaalista läpi. Joo. Normaali. Mä en edes tiedä mikä on... Pitää samassa ulottuvuudessa voidaan keskustella. Mä voin tulla sinne endiin sun kanssa. Joo. Nice. Meillä jäi muuten, eikö meillä joku juttu kesken ennen tätä? Puhuttiin slidereista. Niin, Netherstar. Niin sitä mä mietin, että mitä tarkoittaa Netherstarin niinku kompleksisuus, koska siis jos on droppi, mutta sun pitää crashata. Ei sun pitää crashata, pitää vaan laittaa. Miten Witherin kokoaminen liittyy niin, Tetheriin? Onko se vaihe? Kuinka monta vaihetta se on? On se varmaan yksi vaihe, koska se on kuitenkin... Tai pari vaihetta, koska sun pitää kerätä... Jotta sä saat Soul Sandia, sun pitää olla nyrkki. Okei, ei se on... Ei. Jotta saat Soul Sandia, sun pitää olla... Voiko Ruin portaalista löytää Soul Sandia? Jotta sä saat Soul Sandia, sä voit rikkoa kädellä Soul Sandia. Niin, mutta jotta sä oot päässyt paikkaan, missä on Soul Sandia, sun on pitänyt rakentaa Netherportti, joka toisaalta ei vaadi kuin vaan rautaa, ja sit sulla on... Voit tehdä laamapuketin ja vesipuketin asioita, siis, mutta käytännössä... Jos ajattelee tolleen, niin kyllä rautaakin voi löytää tyyliin chesteistä. Niin totta. Ehkä se on, ehkä se... Joo, vittu kun tää rupee ajattelemaan, niin ei saa liikkua. Mut kyllä varmaan Mati oli jo lukiossa jossain Matika 11, varmaan oikein sitten määritelty, mutta sen lisäksi. Ai niin. Eli Mä taas swipin edgesin sut. Tuuppa katsomaan. Tää on aika siisti, koska tää menee heti kun tää... Mikäs tämä? Ai niin siis, joo. Okei, ensinnäkin. Eli... Niin. Toi menee sinne... Venemestaan, right? Meneekö mukaan? No mennään katsomaan. Mitä vittu? Joo, hyvä. Joo. Meneekö? Ei kun meneekö tää mesaan? Miksi mä en muista kumpi on kumpi? Miksi tää menis mesaan? No mihin se sit menee, eli se menee kumpaankaan niistä? Kun meillä oli rakennustarvikkeita tätä varten. Jep. Tää ei ollut vaan niinku sinne random. Mennään jatkamaan venemestan suunnittelua, vaan me oltiin menossa tekemään muuta. Mut joo. Niin, mitäköhän vittua me oltiin nyt puhumassa ja tekemässä? Ei mitään hajua. Enteru. Jotain siitä, että niin täällä on tämä ja sitten... Joo, sekin. Ai niin, okei, tehdään nyt ensin se, kun me ollaan tässä. Eli... Sori. Tänne. Sinne. Joo. Tästä, joo. Mikä tuo nyt oli? Venemestä. Oli vene, se oli venemestä. Niin, koska se oli kyllä, joo, vene. Niin. Täällä on... Sota sit sinne alas. Sinne hukku. Täällä on se tunnelin aloitus sitä varten. Ja heti tässä on sitä Vixarmia varten. Ei kun... Joo. Juu. Niin, totta. Joo. Ai vittu. Joo. Ei kun vittu, ei voi pitää pohjassa kun... Paska osuu tuulettimeen, jos niin tekee. Tai no ei tässä tilanteessa. Sä voit... Mitä mä voin? Ei kun Oota. Sä voit... Itse asiassa nyt testi. Mene jatka. Niin kuinka nopeasti sä pystyt niinku... Koska kato. Mene R-moodiin. No ei kun tuu takas. Jatketaan. Häh? Mitä? Aloitetaan samaan aikaan ja sit menet R-moodiin ja sä näet, että mä oon nopeampi ja sit mä kerron sulle miksi mä oon nopeampi. Mä tiedän, että teet sä sitä shift-paskaa. Vai... No niin. N, Y, T, nyt. Miksi tää pysähtyi tää paska? Ai niin mä siirsin mun hiirtä. Vittu menee hyvin. Vittu menee hyvin tällä hetkellä. Noniin. Ei, tuo. Noniin. Noniin, joo, mennään.
Ei mä törmäsin Mä tähän. näen sua enää. Ja nyt mä en nähnyt enää sun, kun tossa oli toi katto. Ja nyt se termistö putosi. Vittu, tää menee hyvin. Okei, jatketaan. Vaikka tässä on maata. Ei, kun nyt mä en pysty shiftamaan siihen, koska se... Ei mä päin. No nyt tossa tulee usko. Joo. Joo, ei mit, mä kyllä uskon, että sä oot nopeammin. Mut kun mä haluun demonstroida nyt näin, koska tää on tärkeetä. Joo, no niin. Olen vaan NYT nyt. Joo. Mitä vittua sä teet? Sä pysyt koko ajan shiftattu. Joo. Mut sä vaan niin sä teet sellaista sivuttaista liikettä. Mä en nosta sormia miltään näppäimältä missään vaiheessa. Aikoa, menet sä vaan 15 eteenpäin? Menen. Joo, se on vaan noin. Nice. Onks paras, jos on vaan 45 asteen kulmassa? Joo. Loppuuko sitä tähän niinku, että portaali tulee tähän? No niin, nyt se hassu juttu on, että ei lopu. Meidän pitää mennä 1300 blokkia tonne päin. No niin mä muistelin kanssa, että ne on pitkä matka lentää. Mut joka tapauksessa mä voin tehdä tätä. Joo. Vittu mä en osaa videopelejä. Mä en tiedä mitä tästä. Miksei tää Noin. Eikö miksi tää... Noin, no niin, hyvä, jees. Aha, minne sä menit? Putosi. Onneksi tässä pelissä on Elytra. Jep. Siis ei Elmeraisuus... Sä laitoit sen silleen, että mun shifti meni, koska se oli vaan puoli blokkia, sit mä putosin. Sun pitää olla koko ajan edellä, mene mun ohi. Mut se mikä tässä pelissä... Siis jo Elytrahan ei oo paha, koska siinä mielessähän se on niinku hyvä, että tai niin kauan kuin se ei, niinku, jos se ei olisi renewable, niin sittenhän se ei olisi niin OP, mutta sitten toisaalta käyttäisikö se ikinä, se ei olisi. Mun pitää olla sen edellä. Mä unohdin sen. Oh! Hauskinta on, jos tulee Soulsen väli, koska siellä on kästejä. Mikä väli? Soulsen, tai siis mikä sen paikan nimi on? Siis väli, siis niinku joku välietappi vai mitä se tarkoittaa? Siis... Wow. Miksei Minecraftissa oo niinku... Se sopis Minecraftiin, että sulla olisi... Mä toisaalta inventori on sun reppu, mutta semmoinen, että sä vois niinku... Bundlehan on vähän niinku reppu. Millä? Bundle. Millä? Niin, eikö vittu? Mä kirjoitan mitä mä kuulin. Mä kirjoitan... Ja niinku tekniset ihmiset valittaa koko ajan siitä, että on... Jep, siis sehän se on. Siellä on taas... Jep. Ai se on siellä. Eikö mitä vittua mä tarkoitan? Jos se on sun inventorissa, niin eikö ne olisi kyllä aina saatavilla? Ei se ole mikään... Tai siis semmonen, että ne ei vie tilaa sut. Sä voit laittaa... Niin, siis sä voit laittaa tyyli sun basessa johonkin sitä kutsutaan paikkaan. Ender Chestiksi. Johonkin uuteen blokkiin, johonkin uuteen se säilyy niitä kamoja. Ja sitten kun sä avaat sun inventorin, niin näkyy siellä, mutta ne ei vie sun inventorista tilaa. Sitä kutsutaan Ender Chestiksi. Joo, mä tiedän. Mä yritin, se devolvautui niin. Se kuulosti paljon paremmalta kuin mitä se oli siinä. Oi! Sano jos siellä tulee joku reikä, johon mä voin pudota. Tänne tuli reikä, minne sä voit pudota. Okei. Sano sit kun mä putoon sinne reikään. Sen sä kyllä näet varmaan itekin aika nopeasti. Tai siis, niin totta, että sun ei tarvii. Joo, tää on tänne Trust Test. Mun pitää hakea Ender Inventorista. No, Ender Inventorista, Mun pitää hakea Trust Chestistä lisää inventoria. Eikö siis? Trust Testistä. Enver Inventorista lisää Trustia. Inventorista. Joo.
Vittu mitä sanoin kyllä. Ui saatana, kun mulla on Soul Speed, mä pelästyn tätä kohtaa. Yhtäkkiä vaan nopeuduin. Nice. Vittu kun vituttaa, kun tää laittaa nää välillä nää poikat. Oota Venä, mä pitää tulla edelleen. Oota Venä. Saatana kun yskittää. Miten se liittyy tähän? Mitenkään? Mikä toi on? Tuli, mitä? Ei kun, siellä on soraa, mä katsoin, siellä on kiveä. Joo. Siis mä jostain sit tuli mieleen, kun sanoin äsken vittu kun vituttaa, niin sit tuli mieleen saatana kun yski. Missä oli edes saatana kun yski? Siis se oli jonkun... Me oltiin jonkun ihmisen Wikipedia-sivulla. Mä en muista, se oli joku taiteilija ja tällainen ihminen. Joo. Ja sitten yhden sen näytelmän nimi oli saatana kun yskittää. Ei niin oli totta. Ja me oltiin siellä jostain ihan muusta syystä. Totta. Mä putosin. Täällä on Nether Fortress. Mä ensin niinku sanoin, että tää on niinku siisti löytää, mutta tää ei niinku kiinnosta meitä pätkääkään tässä vaiheessa peliä. Riippuu. Miksi se kiinnostais meitä? Fuck, mä putosin. Pitää tehdä asioista, jotka eivät ole Wither Skeletonien spawnattavissa sellaisia asioita, joihin ei voi spawnata muita asioita. Ja se riippuu... Mitä? Pitää tehdä kaikista... Siis pitää poistaa... Mä sain Witheristä... Sen spawn-proofingin voi tehdä tietyissä Nether-prosesseissa helpommin. Ja se meidän muu infrastruktuuri voi myös olla tiellä niissä, jotka on siellä lähellä. Niin totta. Mutta ei varmaan ole lähin Nether Fortress, mitä me ei olla tutkittu. Ei ookaan, Tai mutta tää olisi periaatteessa tätä varten ei tarvitsisi rakentaa mitään muita. Niin, se on totta. Mä putosin. Vittu. Jätkä. Sen siitä saa, kun tekee siltaa. Sen siitä saa, kun menee tekee. Vittu, kun menee väärään suuntaan. Sen siitä saa, kun hevosella pääsee ja rahalla saa. Eikö se muuten mene silleen niin päin, että rahalla saa ja hevosella pääsee? Taitaa olla. Joo, missä? Tuolla. Taitaa olla, joo. Siis niin siinä käy, kun hevosella saa. Ei kun rahalla pääsee. Se unohti hetkeksi, mikä nimi on Eerika. Reenika kuulostaa. No niin hyvä, kun meillä on molemmille hommat takaisin. Mä laitan napit ja mä laitan lisää kiveä, se on hyvä. Tää on just täydellinen kahden ihmisen niinku... Niin. Toki paras oli silti varmaan... Sen takia kaikki niinku... Just Factorio tyyppiset tämmöset, missä rakennat isoja verkostoja ja muut on ihan hauskoja, tai niinku pelejä. Mutta mä rikoin yhden jääblokin täältä, koska mä olen räppäkäpälä ja se putosi tänne. Räppäkäpälä. Jep. Haluatko tulla korjaamaan erheeni? En. No sit joku kuolee. Okei. Jossain välissä se menee. Vaikka ei vissiin yhden välistä tule. Hekonen, jäätyykö se? Mitä vittua just tapahtui? No sillalla, tekemässä kiveä toisen suuntaan. En mä oo siellä, ei edes täällä. Kasti. Vittua, kun mua kiinnostaa. Mut joo, mä mietin, että tarvitaan... Ui saatana näitä kavereita. Eli tää on niinku... Tää on tyyli... Ui vittu, minne mä menin? Mä menin sulle! Mitä, missä se vene on? Onko se oikeesti siellä? Mä oon tää portaali alla. Mitä helvettiä? Näetkö missä mä oon? Joo. Ei saatana. Ei siinä. Joo, tää paikka, missä voi tapahtua asioita perseholella, jos ei ole tarkkana. Just se. Sen takia mä siis sanoin, koska siis mä kirjaimellisesti niinku keskellä ilmana totesin, että miksi täällä on tällainen tummaa, eli onko tää jotain deeplighttia vai mitä vittua? Ei saatana, se on deeplighttia. Mä niinku lensin monen skulkin ohi siitä, tai skulk-sensorin ohi siitä, joo. No kun mä ländesin, mä niinku tajusin sen kirjaimellisesti, kun mä olin 20 blokin päässä, kun mä tulin jostain ujokulmasta sinne. Käydäänkö meidän sängyillä ja
Mä otin sängyn mukaan tietenkin, koska mä oon matkamies. Mä en ottanut sänkyä mukaan. Ja mun sulkkariboksit on siellä ja mun kaikki on siellä. Joo. Niin älä kuole sillä välin kun mä tuun. Se on hyvä, koska mä oon tutkinut tätä, niin mulla on varmaan paljon enemmän pelkoja ja sellaisia, koska mä tiedän, että jostain kusee, niin sit asiat kusee. Mutta se voi olla hyvä, että sä et ole liikaa tutkinut tai niin sä pystyt vähän enemmän tekemään asioita, koska musta tuntuu, että mä en halua liikuttaa mitenkään sormeakaan. Joo. Pitäis olla joku potion of... Ui shit! Sait sä sellaisen alertin? Sain. Miks mä hypin? Vittu, eikä vartettu. No ei. Älä nyt vittu oo noin saatana varma. Hyvin saatana. Onneksi se taitaa olla pelaajakohtainen juttu, koska... Joo. Noi blokit on? Onko se vaan skulki jonkun päällä vai mitä noi oranssin näköiset on? Oranssin? Tuolla. Missä toi tuli? Mistä toi aktivoitu? Toi saattoi olla... Okei. Vittu. Vittu jälkeen. Vittu, tapahtuuks? Tuleeks Vardenit käymään? Oliko se siinä? Musta tuntuu, että jotain tapahtuu. Fuck. Mut jos sä oot seinän sisällä, niin se pitäisi kyllä... Ei se ilmeisesti silloin resettaa, tai niinku joku sanoo sitä. Ui saatana! Tuleeko se? Se tulee. Mitä tapahtuu? Ahaa! Noniin, se näki mut. Okei. Noniin, mitä vittua? Alright. Okei. Noniin, Joo. ai saatana. Voi kyrpä. Mitä? Aha! Mut toisaalta sit meillä ei kyllä oo toista chanssia, eli jos et sä nyt saa sitä, niin sit me ei. Ai, mä sanon kyllä. No mitä vittua? Käykö? Mulla on sun pikki on tossa. Mulla on sun pikki. Okei. Missä on Elytra? Täällä ei oo... Onko sun darkness? Mitä helvettiä tapahtuu? Teinkö me just Waterbucket MLGn sokeena? Mitä vittua jätkä? Miten alas sä putosit? Siis oliko se niin... Mitä vittua? Putosit sä niin alas, että sä kuolit ilman armoreita? Joo. Okei, mitä vittua jätkä? Ja mulla ei oo darknessia. Jätkä! Pro legenda gamer, saatana. MLG Pro, ihan oikeesti. Siitä sun pitäis päästä pois. Voinko? Siis mä oon niin alhaalla, että mulla ei oo darknessia. Se on tuolla jossain ylempänä se varrella. Joo, mut se, onko sulla pikkiä? On, mulla on se mun pikki. Mä kierrän jostain kaukaa. Hyvä, onko sulla blokkeja? On. Hyvä. Mulla on sun blokkeja. Mä näen missä se Vardenin. Mä näen se Vardenin. Okay. Se on... Niin, onko se silleen, pystyykö mä ampua, pitäis mä ampua siihen jotenkin? Mun pitää hahmottaa. Joo. Joo, siis se on ihan siinä sen niinku... Kielekeen toisella puolella. Joo, toisella puolella. Okei. Okay. Eikös sit sun pitäisi nimenomaan mennä alaspäin sitä siltaa ja sitten... Tai siis niinku... Mä en oo lähellekään sitä siltaa. Missä sä siis oot? Oot sä nyt siis... Koska jos mä ymmärsin oikein missä sä oot, niin sä olisit tosi lähellä varmaan. Et sä vissiin ookaan siellä, missä mä luulen, että sä oot. Oranssi blokki. Katsot Skulk-katalystia päin. Ja piirrät viivan siitä niinku 5 ylöspäin, niin mä oon siellä. Mikä on 5 ylöspäin, koska se on 25. Mikä on kiertosuunta? No siis, vähän vielä toiset 45 astetta sillasta poispäin, viiva, suora linja. Nyt mä haluan. Siis sano suhteessa, jos mä piirrän viivan, joka menee Cobblestone portaista Skulk-katalystiin. Miksi sä teki Sonic Boomin? Mitä vittua? Ei se muu tehnyt sitä ainakaan, mutta toi teki Sonic Boomin toi äijä tuolla. Mitä se haistaa? En tiedä. Joka tapauksessa, jos piirtää viivan, jotka sisältää 2 pistettä, Skulk-katalystin ja Cobblestone sillan tai portaiden vaikka alapään, semmoisen viivan, joka menee niiden molempien läpi, niin kummalla puolella sitä viivaa? Mä oon täsmälleen sillä viivalla. Täsmälleen sillä viivalla Skulk-katalystin suunnassa olettavasti. Skulk-katalyst on lähempää. Okei, no niin, eli sit sä oot okei. Joo.
Koska se Varden on niinku käytännössä kans täsmälleen sillä viivalla, mutta se on Cobblestonein jutun suunnassa. Joo. Miten Niin, miten kaukana se on Skull Catalystista se Vardeni? Vittu kun mä hahmottaisin tämän geometrian. Se on käytännössä, oletetaan, että se on edelleen siinä, missä se oli äsken, koska mä en näe liikettä tossa kohtaa. Ei, onko se tuolla? Hetkinen, putosko se alaspäin? Mun mielestä se taitaa olla... Oota, mä yritän laittaa pari blokkia. Joo, se on tossa. Vittu kun osais laskea. Oiskohan se jotain... Se on tyyli... Mä en korkeuseroa näe, mutta mä näen, että se on niinku pituussuunnassa joku 15-20 blokkia vähän enemmän. Okei, ja mä oon siitä vielä niinku ainakin 20 blokkia Joo. toisessa suunnassa. Eli mä en tarkalleen näe tätä geometriaa, että se voi olla... Ulos vai? Joo, siis tuskin se kuulee sua ainakaan. Okei. Mutta mä pystyisin myös nyt ampua, koska mä näen kirjaimellisesti missä se on, niin mitäs mä ampuisin Bobby jonnekin alemmas. Tai siis ampuisin jonnekin, tiedätkö, alas, että se menisi jonnekin alas tai jotain, en mä tiedä. Mä liikuin silleen, että mä oon, jos sä katsot suunnilleen itään ja... Tuolla! Vittu, eihän sulla vittu me ollaan ihan eri, mä luulin, että sä oot ihan eri paikassa. Eihän sulla sit mitään, tai siis, okay, siis tossa on ainoa se, että tossa on sensor, niin, mä olin just sanomassa sitä, mut siis, eihän sun siis mä oon vitusti lähempänä Vardenia kuin sä, eihän tässä oo sit mitään, joo, siis sä oot, mä luulin, että joo, eihän tässä oo vittu mitään saat, mä luulin, että sä oot tuolla jossain alhaalla. Okei. Mä tulin seinään. Niin, siis kato nyt, joo, siis joo. Hui saa. Haluat, niin. Mitä? Vardeni tulee mun kotiin, mutta se oli posti. Joo, tää oli jotenkin yllättävän tyypillinen ensi kosketus Vardeniin meihin. No niin oli. Kaikki meni heti niin kuin down the drain, kun tapahtui mitä tahansa tällaista tavallisesta poikkeaa. Ja mulla oli, kun mä avasin sen, mulla ei ollut, mä muistan, että mulla oli joskus ollut joku 97 piste jotain, tai oli, mutta mulla oli vaan joku 80 jotain prosenttia toisessa. Mä olisin, että mitä vittua. Mä muistin, että ai niin, mulla joskus kävi silleen, että mä... Koska se... Mitä? Mä en voi hakata jäätä, koska mulla ei ole... joo. Kerääks mä vähän sitä? Kerään vähän, koska se aina pitää kerätä vähän, kun mulla on täällä. Ja niitä on pack diceja kuitenkin. Ai, mulla inventorit tää. Haluat saada mun imuri. Mut niin siinä se save, mitä sä oot käyttänyt viimeksi, niin se on tietenkin default save, että jos painaa... Joo. Mikä vitun ääni toi oli? Imuri. Mä luulen, että se oli sellainen, että sä oot niin epäinteressi tähän keskusteluun, että sä niin vaan huvitat itseäsi jollain muulla, mut joo. Se on se default save, mitä on viimeksi käyttänyt. Eli jos painaa vaikka New Game tai jotain, niin se overwritea sen. Ja mä olin painanut joskus New Game 80. Siis mulla oli... Ootas, nyt mä en tajua. Miksei se alkanut 0 vaan 80? Siis se ei alkanut 0 nyt tällä kertaa, mutta se syy, miksi mulla ei ollut... Siis ei sen takia, että mä olisin vahingossa aloittanut uuden, vaan siis sen takia, että tällä kertaa mulla ei käynyt sitä, ja mä aloitin vahingossa uuden, vaan mulla vaan tuli mieleen, että se... Ai vittu! Mä oon vissiin zone-outanut vaan silleen niin viimeiset 2 minuuttia, koska mulla ei ole mitään hajua, mistä sä puhut tai missä sä oot. Ja kun mä olin siis, okei, nyt backtrackataan. Eli siis mulla oli se mielikuva ennen kuin mä pelasin sitä nyt taas pitkästä aikaa. Niin mullahan oli siinä 100%, niin mun ei varmaan tarvitse tehdä siinä mitään. Mä olin yllättynyt, että vittu, mulla on vaan näin vähän. Ja mä muistin, että mulla oli aikaisemmin käynyt se. Ja mulla tuli meinas käydä se uudestaan. Mut sitten mä jotenkin tajusin, että niin mun ei kannata tehdä noin. Mut kuitenkin, kyllä siinä grindaamisessa meni hetki, koska mun piti niinku löytää asioita, mitä mä en ollut löytänyt ja kaikkea. Miksi sulle ei ollut 100% tai 99%, vaan 80%? Koska mulla oli käynyt joskus aikaisemmin se ja mä olin sitten pelannut uudestaan. Saatana! Niin, se oli se juttu. Mut joo, se oli se juttu. Ja, mut joo, kuitenkin keräsin ne, koska onhan se kuullut ton, hei. Kyrsti. Onhan se kuullut ton, hei. Joo, niin, mitä mun joo, tai sano. Joku pointti mulla oli. Niin, revisittasin sen, niin joo, se oli vaan hauska nostalgiatrippi ja silleen ja näin ja jotain. Mä en tiedä, olis mulla sitä pointti. Olis mun pointti vaan se, että revisittasin. Mä muistan tässä tööt. Mitä?
Tot kaveri. Mitäs? Hei, kato.